25. vuosi Virkkala-trofia menossa ja Kyllä. miten suosio edelleen näyttää jatkuvan, niin miten se on mahdollista? No kyllä se johtuu siitä, että kun aloitettiin, niin tämmöisissä lyöntipeleissä niin jengi jännittää ja tämmöistä. 3 hengen scramble, niin ei tarvi yhtään pingottaa. Voi pitää hauskaa ja kaveri voi paikkaa, jos sä itse mämmäät. Siihen mä uskon, että se perustuu. Että rento meininki. No, mistä tuo nimi Virkkala? Virkkala-trofi tuli siitä, että kun tää on Virkkalan ja Lohjan puolesvälistä kenttä, ja me ollaan 2 perustajaa, Rolf Longström ja minä, niin me ollaan Virkkalasta. Ja me mietittiin sitä, että mitä hyvää Virkkalassa ja mitä Lohjassa on. Ja me todettiin, että ei Lohjassa ole mitään hyvää. Että Virkkalassa on kaikki hyvää, niin pantiinkin Virkkala-trofi sen nimeksi. No mistä saitte silloin 25 vuotta sitten tämän idean? No me saatiin nimenomaan siitä, että kun meidän ensimmäinen toimari täällä oli Jalo Grönlund, joka on moninkertainen Suomen mestari, niin hän opetti meille golfin sääntöjä ja oli vähän liiankin tiukka. Sitten päätettiin, että vähän rentoutta siihen mukaan, että täällä voi ottaa kaljaa tai lonkeroa tai jotain muuta tuolla matkan varrella. Niin siitä se lähti, että ei pingoteta, vaan pidetään hauskaa. No, miten tärkeä tai suuri osa on tämä itse kisan jälkeinen aika? No totta kai se on tärkeää. Meillä on tänäänkin taas tanssit tuossa ylhäällä vintillä ja sitä oli silloin nuorena niin vähän enemmänkin, että täällä istuttiin yleensä, että ravintoloitsija sanoi 6 aikaa aamulla, että jos te jaksatte istua, niin kyllä hän jaksaa palvella. Hyvä, katsotaan mihin asti tänään menee. Katsotaan mihin tänään menee. Milloin ja missä sä oot aloittanut, Henkka, pelaa golfia? Mä aloitin pelaa Imatralla vuonna 1989. Ja siellä kaverin pyynnöstä lähdettiin kokeilemaan 6. luokan päätteeksi, kun alkoi kesäloma, niin lähdettiin kokeilemaan golfia. Sillä tiellä ollaan edelleen. No, moni tuntee sut kilpapelaajana. Mitkä on sun kovimmat saavutukset golfarina? No, mulla on 2 Suomen mestaruutta, että 97 tuli reikäpeli Suomen mestaruus ja 98 tuli sitten lyöntipeli Suomen mestaruus. Ja ehkä sellaisena kirsikkana kaina voi sanoa, että oltiin MM5 joukkueessa silloin 98. Että se oli kautta aikojen kovin suoritus. Muutama vitosiahan niitä on tullut, mutta se on ehkä sellainen hyvä joukkueen menestys siellä. Mikä on kivoita tässä opettajan, golf-valmentajan hommassa? Golf-valmentajan hommassa on tietysti kivoita päästä tekemään nuorten kanssa hommia. Eli päästä ihan sieltä ruohonjuuritasolta aloittamaan näiden junnujen kanssa toimiminen ja sitten tietysti kilpapelaajien kanssa toimiminen. Kuitenkin itse on pitkä kilpailutausta, niin on varmasti paljon annettavaa niin sillä kilpapuolella ja pelaamisen puolella nimenomaan. Sä oot nyt toista vuotta täällä Lohjalla. Mikä tässä St. Lawrenceissa on hyvää? Täällä on erinomaiset harjoitusalueet. Täällä on todella ammattitaitoinen jäsenis tai niin kuin seuratoiminta. Eli sitä kautta täällä on tosi hyvät puitteet toimia. No, miten sitten ihan, jos mennään tähän sun päivittäiseen työhön täällä, niin minkälaisia palveluita, minkälaista opetusta sä tarjoat? No mulla on niin kuin junioripuolella on tietysti vastaan tästä St. Lawrence Golfin valmennuksesta. Me ollaan yhtenä osana Season Golf Akademiaa, joka tavallaan on sellainen urheiluvalmennusakatemia, johon kuka tahansa voi liittyä ja seura kuuluu siihen. Siellä on harrasteryhmille sekä ihan sitten kilpatähtääville pelaajille omia ryhmiä ja tietysti sitten ihan normaali pro-palvelut. Eli opetusta ja valmennusta sitten aikuisväestöllekin tarjolla. Nyt ollaan puolivälissä kautta, niin kannattaako tässä vaiheessa vielä tulla tunnille vai pilaako se sun pelit? Ei se varmasti pilaa. Että kyllä aina kannattaa perusteet tulla tarkistaa ja kuitenkin kesä jatkuu vielä pitkään ja osa varmasti lähtee reissuihinkin vielä syksyllä ja talvella, niin hyvä tulla vielä tässä tarkistuttaa vähän näitä perusasioita ja hakemaan vinkkejä harjoittelua. St. Lawrencen kilpapelaajilla on kesä sujunut mallikkaasti ja kisoissa on syntynyt myös 3 harvinaista albatrossia. Jani Mikkelsonille tuli 1 ja 2 tuli suomalaisen perheeseen, veljeksille Lauri ja Juho.
Onneksi olkoon, teidän perheessä on parikin albatrossia tullut viime aikoina. Mites niitä oikein tehdään? Lyömällä pallon rehikäyvää. Missä sä teit? Mä tein EGS:ssä. Kerro nyt vähän, oliko ne täydellisiä lyöntejä? No se spooni oli ihan loistava siitä metän vierestä ja sitten se rauta oli tosi hyvällä näköinen. Pieni pro siihen just greenille. Etittekö palloa heti reiästä vai mitä siinä meni? Ei sitä ekaan tajunnut, että se oli reiässä. Ettiin eka bunkkereista ja raffeista, mutta sitten katsoin, että onko se reiässä ja siellä se oli. Hyvä, onneksi olkoon. Kiitos. No mä oon ihan tosiaan, kun on 16 vuotta nyt golfravintoloita pitänyt, niin lähtenyt siitä, että nämä ravintolapalvelut suunnitellaan golfbarin tarpeita varten. Ja sen takia meillä on pitkät laajat aukioloajat ravintolassa 8-23 saakka ja meillä saa ruokaa 11 aina puoli tuntia sulkemiseen saakka. Sitten golfarin tarpeet on huomioitu esimerkiksi täällä Lohjalla kioskilla. Kioskilla on säännölliset aukioloajat, eli ollaan aktiivikaudella toukokuusta syyskuun puoleen väliin saakka 10-19.30 saakka. Me halutaan tarjota tuoretta ruokaa, eli meillä aina valmistetaan kaikki sämpylät, pullat, leivät joka aamu, paistetaan ja täytetään ne täällä. Henkilökunta täyttää ja tehdään sitten pitkin päivää lisää. Sitten oikeastaan meidän suosikkiannoksia on hampurilaiset iltaisin, myös päivällä saa niitä. Ja kotiruokabuffet on semmoinen, mitä suurin osa golfareista tykkää syödä, eli arvostavat itse tehtyä ruokaa ja terveellistä ruokaa. Kattava Golf Balancen shoppi löytyy täältä St. Lawrencesta. Mitä kaikkea täältä löytyykään? Täältä löytyy kaikki, mitä perusgolfarit tarvitsee. Ja tosiaan pallot, hanskat, tiit, YMS, greeniharukat, tärkeät tietysti. Ja sittenhän täällä on tosiaan tekstiiliä, kuukausittain vaihtuva valikoima. Ja tosiaan verkkokaupasta sitten löytää sen, mitä täältä ei löydy. Että sieltä yksi Suomen kattavimmista verkkokaupoista golf-alalla. Että. Ja teillä on toimitus ilmeisesti tänne? Ilmainen toimitus kyllä joo. Että. Ja itse asiassa heinäkuun ajan kaikkiin tilauksiin ilmainen toimitus, että rohkeasti tarttumaan tarjouksiin.